Morjens. Olen Ahto Apajalahti ja Piraateista edustan sosiaali- ja terveyslautakunnassa. Ja meillä oli tuo sosiaali- ja terveyslautakunnan kokous tuossa pari päivää sitten ja pienet jälkikommentit siitä, että mitä siellä käsiteltiin. No ensinnäkin käsiteltiin huumeiden käyttäjien turvallisia käyttötiloja, koska siitä on tehty valtuustoaloite. Ja mä pidin kannatuspuheenvuoron ja totesin, että tällaisia kannattaa kokeilla, koska niistä on eri maissa ollut hyviä kokemuksia. Ja vaikka vähän toisenlaisia otsikoita oli, niin itse asiassa poliisikaan ei sitä tyrmännyt lausunnossaan, vaan totesi, että tietyin edellytyksiin se voi olla mahdollista tällainen toiminta lain puitteissa. Ja näitä keskusteluja nyt sitten jatketaan. Ja itse asiassa asiasta päättäminen lautakunnan osaltakin siirtyy nyt seuraavaan kokoukseen, koska kokoomus halusi pitää pienen miettimistauon, mutta tosiaan keskustelut jatkuu ja poliisikaan ei sitä tyrmännyt. Mikä on mun mielestä hyvä juttu, mutta täytyy sanoa, että kyllä tämä niin kuin huumeiden käyttäjän tällaiset valvotut käyttötilat, niin kyllä tämäkin parhaiten toimisi yhdistettynä huumeiden käytön dekriminalisointiin, eli siihen, että huumeiden käytöstä ei ihmisiä rangaistaisi. Se helpottaisi niin kuin lain näkökulmasta ja muutenkin tällaisten sosiaalipalvelujen hoitoonohjauksen ja muun tarjoamista huumeiden käyttäjille, ja kannatan siis dekriminalisointia, mutta on tämä aloite näistä käyttötiloistakin nyt tässäkin tilanteessa kuitenkin parannus nykytilaa, jos se toteutuu. Sitten vammaisten kuljetuspalveluja päätettiin vähän parantaa. Sitä nyt en ajatellut sen enempää sanoa tällä kertaa, mutta semmoinen oli. Ja sitten nyt myöskin käsiteltiin tämmöistä raporttia helppiseniorin toiminnasta, joka on siis tällainen vanhusten palvelutarpeiden keskitetty ohjaustaho. Ja siellä nyt esimerkiksi tuli esille, että yli puolet työntekijöistä, yksikön työntekijöistä, niin kokee, että työtaakka on liiallinen tai jopa ylivoimainen. Ja, mutta tämä on varmaan niin kuin aika yleistä kaupungin sote-palveluissa kaikissa yksiköissä, sanoisin näin. Mutta tämä on tietysti semmoinen ikävä asia, jolle pitäisi pystyä tekemään jotain ja mietitään sitä sitten jatkossa. No sitten toinen, yksi vielä tärkeä asia, nimittäin tuommoiset lyhytterapiat, että niitä päätettiin nyt, tai on, niihin ollaan nyt sosiaali- ja terveystoimialalla Helsingissä panostamassa enemmän, eli idea on se, tai niin kuin mielenterveyspalveluita ollaan kehittämässä sellaiseen suuntaan, että tällaisia lyhyt ryhmä- ja nettiterapioita olisi saatavilla mahdollisimman nopeasti nykyistä enemmän. Ja tämä on semmoinen suunta, mitä pidän hyvänä, koska ihan käsitykseni on se, että tutkimuksessa on monissa tutkimuksissa todettu, että tällainen aika pikainenkin keskusteluapu, terapia, tai ei välttämättä tarvitse olla ihan edes terapiaa, mutta tämmöinen keskusteluapu niin auttaa ennalta tai ehkäisemään lievien masennuksen pahenemista, eli se auttaa tämmöisissä lievissä masennus- ja ahdistushäiriöissä. Ja tämä on hyvä, jos tämmöistä pystytään lisäämään, ja siihen suuntaan nyt ollaan toimialalla menossa, mikä on hyvä juttu. Tämmöisiä. Niin ja, siis, ja tosiaan pitää vielä mainita, että toi nettiterapia saattaa siis kuulostaa vähän silleen jännältä, että heitetäänkö siinä nyt ihmisiä vaan katsoa jotain netistä jotain juttuja, eikä tavata niitä oikeasti, mutta sekin on kuitenkin ihan sillai todistettu toimiva hoitomuoto, eli ei olla sinänsä asiakkaita hylkäämässä, vaan nimenomaan joillekin esimerkiksi masennusoireita kokeville tämmöinen nettiterapia voi olla itse asiassa semmoinen matalimman kynnyksen muoto. Joo, tämmöisiä sote-kuulumisia tällä kertaa, ja pyrin jatkossa sitten, ja pyritään myöskin tuon varsinaisen liberaalin ja varsinaisen jäsen Teo Bergmanin kanssa tekemään näitä videoita, niin pysytte kartalla, mitä Helsingin sote-palveluissa tapahtuu näin niin kuin piraattien ja liberaalien näkökulmasta. Morjes.